Nyt se alkoi satamaan lunta. Niin kuin vähän oli meiningissä, että tänne päin on jostain tulossa. Sadealue lännestäkö lie vai etelästä, mutta jotain tehdäkseni, niin minä ajattelin, että mä rupean leipomaan ja huomenna Kuopion reissuni olisin vienyt mäniäisiä, mutta ei ollut perunajauhoja. Menisin tehdä unelmatorttua ja tämän keksipohjakakun, mutta mustasta herukasta. Mutta ei ollut perunajauhoja, niin jää nyt unelmatorttu tekemättä, mutta keksipohjakakku saahan kyllä tehtyä. Siinä on jo keksit murskattu, dikkistivekeksiä, puoli pakettia. On jo murskattu ja siinä on kerma vatkattu ja siihen lisään nytten kermaviiliä, pari purkkia ja sitten sokeria ja vaniljasokeria ja sitten noita mustia herukoita. Ai ai, ihan vesikielellä, siitä tulee hyvä. Liivatteella minä sen täytteen sitten taas kovetan ja liivatelehet on likkoomassa. Keksien sekkaan laitetaan sulaa voita, niin se voi on tuolla sulaa lämpimässä. Ja. Minä olen tehnyt keksipohjakakuista vaikka sun kuinka monta videoa, mutta tehdään yksi lisää. Tämä on kyllä niin nopea tehdä, että mahtaakohan olla toista näin nopea tekosta kakkua. Siis nyt on rasva sekoitettu näihin keksimuruihin ja keksit minä murskasin tuolla sauvasekoittimella. Ja nyt tinttaan tämän tähän ruokan pohjalle ja sitten täyte tuli tietysti tähän päälle. En tiedä näkyykö siitä mitään, mutta nyt on tämä jännä vaihe menossa, eli tai oikeastaan haastavin vaihe. Eli tämän liotelehdet, 5 kappaletta, liotin ensin kylmässä vedessä pehmeäksi. Sitten kiehautin tipaan vajaan 0,5 desiä. Vettä, mihin ne liotin sitten ne pehmenneet liivatelehdet. Ensin puristelin niistä veden pois ja nyt se sitten on sitä vailla, että tämä täyte laitetaan tuohon keksipohjan päälle. Tuossa on pikkusen varmasti joku huomasi, että vähän liikaa rasvaa tuossa keksimurussa olisi vähän vähempikin riittänyt, mutta oli semmoinen vaan nokarmi, mistä oli hyvin vaikea arvioida, että onko siinä se noin 75-80 grammaa, että ei 100 grammaa, että siinä oli sitten vissiin enemmän, mutta en minä nyt rupea roskikaan sitä tunkemaan. Siinä on vaan se, tietysti mahdollisimman vähällä rasvalla pitäisi riittää pärjätä, ja sitten se, että se kun kovettuu, niin se on sitten kivikovaa tuo, mahdollisesti tuo keksipohja. Mutta aina ei voi onnistua. Eikö se ole sanontakin, että aina ei voi onnistua, ei läheskään joka kerta. Eikä aina ei voi onnistua niin hyvin. Nyt on varmaan minun käsi tai jotain muuta kamera eessä, mutta sinnehän se sitten se täyte levitetään. Jos tästä nyt tuli ihan pilakalu, minä vien tämän verannalle jäähtymään, niin pitää sitten tehdä uusi tai viiä jotain muuta mäniäisiksi. Ei kehtaa, jos ihan maistipalan siitä nyt joutuu sitten ottamaan, taikka ei pakko ottaa palaakaan, kun tietää se jo heti, kun yrittää leikata, niin kokeilen sitä leikkaamista. Mutta se nyt saa muutaman tunnin tuolla verannalla jäähmettyä. Pakkanen on laskenut, alle aste on pakkasta tällä kohti. Sen verran maistoin jo tuota täytettä, että tosi hyvää on semmoinen hapan imelä mustaherukasta. Siinä sitä ollaan taas yhtä vuorokautta vanhempia.
Tuo ei se ainakaan kovin kauaa kestänyt se lumisade, että siksi, että huomenna kyllä tuo puoteltaa koko ajan. Se tuolla hiljalleen kertyy sitten yöaikana monta senttiä lisää. Kakku nyt verannalla hyytymässä. Ja sitten nyt minä rupean syömään. Perunalaatikkoa lämmitin ja muistin ostaa jopa Tuusniemeltä noita viipaloituja purnaanjuuria. Tai tarkoitus oli ostaa kuutioituja, valmiiksi kuutioituja, mutta se olikin viereinen purkki varmaan lähti kätteestä. Mutta kyllä ne menee viipaloidutkin. Mutta tämmöinen video tällä kertaa, niin mukavaa tiistain jatkoa ja palataan huomenissa. Heippa!